No niin, hyvää iltaa ja tervetuloa seuraamaan RTV:n Luennolla-sarjaa. Ja tänään meillä on keskustelemassa ja puhumassa täällä aiheenaan reiki Marko Karilahti, joka on myöskin kirjoittanut aiheesta kirjan. Sen pidemmittä puheitta annamme puheenvuoron Markolle. Ole hyvä. Kiitos. Ja tervetuloa kuuntelemaan tätä luentoa reikijärjestelmästä. Mun nimeni tosiaan on Marko Karilahti. Ja otetaan ensimmäinen dia, niin nähdään, että mistä aiheista olen puhumassa tänään. Eli ensimmäiseksi kerron, että mitä reiki on. Ja sitten vähän historiaa. Ja mitä kaikkea reikijärjestelmään kuuluu. Minkälainen on hoitotapahtuma ja sitten, että minkälainen on Joshin meditaatio, joka on yksi keskeisin väline reikijärjestelmässä. Kerron vähän U-teoriasta ja sitten reikin 5 periaatetta, Gogai, jatkuvan muutoksen mallista. Vähän mielestä ja sitten rehellisyydestä. Okei, eli mistä nyt sitten on kysymys? Reiki tulee kahdesta japaninkielisestä sanasta rei ja ki. Rei tarkoittaa yleismaailmallista ja ki elämän energiaa. Eli yleismaailmallinen elämän energia. Ja reiki on ensisijaisesti itsetuntemusmenetelmä. Siinä on myös keskeisenä energiahoito, mutta ensisijaisesti ja alkuperäisesti se on itsetuntemusmenetelmä. Reiki, ki, on elämänvoima, joka eheyttää ja harmonisoi, ja siinä ei oikeastaan ole mitään elementtejä, mikä millään tavalla vahingoittaisi ihmistä tai mitään muutakaan elollista. Ja reikissä ajatellaan, että paraneminen ja eheytyminen syntyy kasvavan itsetuntemuksen kautta. Eli ajatellaan sillä tavalla, että ainoastaan se, mitä ei tiedä tai tunne, voi vahingoittaa
ihmistä. Ja sitten otetaan seuraava dia ja kerron vähän Reikin historiasta. Reikin kehitti japanilainen henkilö, tällainen kuin Mikao Usui. Hän eli vuonna 1865–1926. Ja hyvin vahvasti tässä Mikao Usuin taustalla vaikuttaa buddhalaisuus, Tendai-buddhalaisuus ja Shingon-buddhalaisuus. Ja syntyperänsä vuoksi hänellä oli mahdollisuus opiskella myös perinteisiä samuraitaitoja. Eli hyvin paljon alkuperäisesti reiki koostuu näistä elementeistä. Paljon buddhalaisia meditaatioita, kamppailulajeja, kamppailutaitoja, energiaharjoituksia sieltä, meditaatioita sieltä. Ja tosiaan hän saavutti aikijutsussa korkeimman opettaja-asteen, Menkyo Kaiden, joka tarkoittaa täysin oppinutta. Ne teistä, jotka ovat tietoisia kamppailulajeista tai harrastavat niitä, niin tämä tarkoittaa 10 mustaa dania jossain tietyssä lajissa, ja Mika Usuilla se oli aikijutsu. Ja tosiaan Usui vietti hyvin paljon tavallista perhe-elämää. Vuonna 1908 heille syntyi Fuji-poika ja sitten 1913 Toshiko-tyttö syntyi. ...1918 tapahtuu paluu alkujuurille. Ja Usui rupeaa miettimään, että mitä on paraneminen, mitä on eheytyminen ja yleensäkin, että mistä niin kuin tässä elämässä ja maailmassa on kyse. Ja hän aloittaa tällaisen 3-vuotisen meditaatiojakson, joka sitten huipentuu tällaiseen 21 päivää kestävään tiiviiseen meditaatioon Kuraman vuorella, jonka päätteeksi sanotaan, että Usui valaistui ja ymmärsi jotain syvällistä elämästä ja paranemisesta. Otetaan seuraava dia, olisiko tämä nyt 3. dia. Eli 1922 Usui aloittaa opetustyön. Ja siinä koko ajan reikijärjestelmä kehittyy. Eli reiki ei kehittynyt sillä tavalla, että Usui valaistui maanantaina ja sitten niin kuin reikijärjestelmä oli valmis keskiviikkona. Ei, vaan siinä meni pitkä aika, että ensinnäkin hän ymmärsi sen oman kokemuksen ja sitten pystyi kommunikoimaan ensimmäisille lähimmille oppilailleen siitä. Ja Usui mietti pitkään erilaisia nimiä tälle menetelmälle, että siinä oli Usui tee, Usuin kädet ja niin edespäin, mutta sitten nimeksi vakiintui reiki. Ja tosiaan reikijärjestelmään Usui toi sellaisia harjoitteita ja elementtejä aikaisemmista harjoituksistaan, just kamppailulajien ja sitten buddhalaisten meditaatioiden keskuudesta. Ja hän tavallaan niin kuin pikkuhiljaa kasasi sellaisen kokonaisen, omasta mielestään kokonaisen järjestelmän, joka tähtää itsetuntemukseen. Et oikeastaan tämä hoitava elementti, tämä energiahoito
ominaisuus, niin Usui ja oppilaat huomasivat sen vasta paljon myöhemmin, että on olemassa, että tässä on jostain syystä, niin kun tehdään tiettyjä asioita, niin ihmisellä aktivoituu tällainen energiavirtaus. Ja sitten 1923 Tokiossa tapahtuu suuri maanjäristys ja Usui on oppilaidensa kanssa siellä hoitamassa ja auttamassa järjestyksen uhreja, ja siitä syntyi reikijärjestelmään hyvän tekeväisyyden elementti. Se eri yhdistyksissä ja eri reikiopettajien niin kuin käyttämänä näkyy erilaisina asioina, että esimerkiksi reikikursseille pääsee kertaamaan ilmaiseksi ja niin edespäin. Ja sitten tosiaan 1926 Usui menehtyy sairauskohtaukseen opetusmatkallaan. Ja otetaan seuraava dia. Elikkä miten reiki sitten löysi tiensä tänne länteen? Usuin oppilaana oli tällainen Hayashi-niminen laivaston upseeri. Ja hän oli sitä mieltä, että reiki sopii hyvin laivaston sotilaille, koska siihen aikaan laivastossa elämä oli aika rankkaa. Ja hän koki, että reikissä on sellaisia harjoitteita ja sellaisia elementtejä, jotka sitten niin kuin auttaa jaksamaan tällaista rankkaa laivastoelämää. Ja sitten tällainen kun Takata, niin hän toi 1970-luvulla reikin Havaijille. Ja sitten siitä eteenpäin Havaijilta reiki siirtyy koko ajan pohjoisemmaksi, eli siitä Yhdysvaltoihin. Ja sitten tällainen kun Vanja Elisabeth Vaan, hän toi sen Ruotsiin ja sitten Suomeen reiki rantautui vuonna 1985 Aila Norlamon tuomana. Ja otetaan seuraava dia. Mitä sitten reikijärjestelmään kuuluu? No, siihen kuuluu erilaisia meditaatioita, erilaisia energiaharjoituksia, itsehoitoa, toisten hoitamista, erilaisia mielenhoitotekniikoita ja sekä vielä kaukohoitoa. Ja mennään seuraavaan diaan. Ja mistä sitten reikijärjestelmä koostuu noin yleensä? Eli jos on kiinnostunut reikistä, niin on olemassa eri yhdistykset ja opettajat pitää tällaisia reiki-iltoja. Eli ne yleensä kestää 2-3 tuntia, ne on kaikille avoimia ja siellä saa esittää kysymyksiä, tutustua eri opettajiin ja jokainen saa siellä näytehoidon. Näytehoito kestää yleensä sellainen 10-20 minuuttia. Eli jos ei tiedä yhtään, mistä on kyse ja asia kiinnostaa, niin reiki-illat on sellaisia, mihin kannattaa osallistua. Ja sitten on reiki ykköskurssi. Eli se on se peruskurssi, mille kaikki sitten, jotka ovat kiinnostuneita reikistä, niin osallistuvat. Eli siellä opetellaan tosiaan itsehoitoa, toisten hoitamista ja sitten Gogai, reikin 5 periaatetta ja sitten Joshin hengitysmeditaatio. Ja tosiaan se, mikä erottaa tai mun mielestä tekee
reikistä reikin on nämä kurssilla annettavat reijut. Eli alkuperäiseltä nimeltään ne on japanilaiselta nimeltään ne on, ehkä suorin käännös on hengen lahjoittaminen. Ne on tällaisia harmonisointeja tai puhutaan virityksistä. Eli näiden reijujen ansiosta oppilaalle siirtyy se ominaisuus, milloin tämä parantava ki-energia rupeaa virtaamaan kehossa helpommin. Ja reiki on niin sanotusti suksessiivinen järjestelmä, eli jokainen oppilas saa aina opettajaltaan nämä reijut. Ja sitten aikanaan, jos hän opiskelee opettajaksi, niin pystyy sitten siirtämään ne sellaisenaan omille oppilailleen. Ja sitten on reiki kakkoskurssi. Siellä opetellaan kaukoreikiä, opetellaan käyttämään reikin symboleita ja sitten siellä opetellaan mielenhoitotekniikoita. Usui ajatteli sillä tavalla, että mieli pitää hyvin paljon kiinni fyysisistä sairauksista ja hän itse koki sillä tavalla, että mielenhoitotekniikat auttaa myös fyysisten vaivojen hoidossa ja tietysti meditaatio on sellainen, mikä lisää sitä itsetuntemusta ja Usui oli sitä mieltä, että itsehoito, sellainen fyysinen kosketushoito, niin vastaa meditaatiota ja meditaatio vastaa hyvin paljon kosketushoitoa. Ja sitten on vielä tällaiset alkuperäiset japanilaiset tekniikat kurssi ja siellä on tällaisia opetellaan erilaisia syventäviä hoitotekniikoita, sellaisia aika niin kuin spesifisiä hoitoja tiettyihin vaivoihin. Ja kaikki nämä reikikurssit, siis ykkönen, kakkonen ja japanilaiset tekniikat, niin ne on viikonlopun kestäviä kursseja. Ei odotetakaan sillä tavalla tai oleteta, että yhden viikonlopun aikana oppilas oppisi ja omaksuisi kaikki nämä tekniikat tai yleensäkään reikistä, vaan viikonlopun aikana opetetaan ne perusasiat ja se on sitten aina oppilaasta itsestään kiinni, että miten paljon niitä käyttää ja opettelee ja miten paljon itse tutkii niitä. Että oikeastaan niin kuin kurssin aikana pystytään näyttämään ne tekniikat ihan kädestä pitäen ja pystytään vastaamaan kysymyksiin. Ja sitten tietysti on aina mahdollisuus tulla kertaamaan reikikursseille näitä opittuja asioita. Ja sitten on tietysti opettajakoulutus ja Suomessa opettajakoulutus, niin se kestää vähän riippuu opettajasta ja oppilaasta, niin vuodesta 2 vuotta. Ja sitten opettajakoulutuksen päätteeksi opettaja siirtää sen opettajasymbolin, eli se on tietynlainen taas energeettinen harmonisointi, jolloin sitten valmistuneeseen opettajaan siirtyy se ominaisuus, että hän pystyy siirtämään näitä reijuja eteenpäin taas omille oppilailleen. Hyvä. Ja otetaan seuraava dia. Ja minkälainen on sitten tällainen hoitotapahtuma? Eli ihan perushoito, niin se on kosketushoito. Eli käydään
hoidettavan keho läpi kauttaaltaan, eli kevyesti pidetään tiettyjen kehon osien päällä käsiä ja annetaan sen energian virrata. Eli reikissä ei ole kyse siitä, että opettaja sitä omaa energiaansa käyttäisi, vaan sitä ympärillä olevaa kiitä, elämänvoimaa kanavoidaan hoidettavaan. Ja tosiaan perushoito kestää, jos se tehdään maaten, niin se kestää noin tunnin verran. Ja sitten tehdään myös istuen hoitoja, eli asiakas istuu. Nämä on yleensä sellaisia näytehoitoja, mitä tehdään messuilla tai joissain muissa tilanteissa, niin kestää tosiaan sellainen 10-20 minuuttia. Ja reikihoito on aina kokonaisvaltaista, eli ei välttämättä tarvitse tulla minkään niin kuin vaivan takia hoitoon, vaan pelkästään rentoutumaan, hakemaan lisää energiaa. Ja sitten jos on joku vaiva, niin koko keho kuitenkin hoidetaan, mutta sitten siihen vaivan tai siihen ongelmakohtaan keskitytään sitten enemmän. Sitten otetaan seuraava dia. Tosiaan reikiin kuuluu kiinteesti tällainen Yoshin meditaatio. Se on hengitysmeditaatio ja läsnäoloharjoitus. Eli tarkoituksena ei ole millään tavalla pinnistellä tai ponnistella, vaan siinä keskitytään niin kuin varmaan kovin monessa muussakin hengitysmeditaatiossa siihen hengitykseen. Eli hengityksen sisäänvirtaamiseen ja ulosvirtaamiseen. Ja mutta siinä ei niin kuin, tavoitteena ei ole lähteä minnekään mielikuvitusmatkalle tai mitenkään niin kuin poistuu siitä tilanteesta, vaan olla niin kokonaisvaltaisesti kehossa, kun vaan pystytään olemaan. Ja se, että jos tulee jotain jännityksiä kehoon, niin ne voi sitten vaan huokailla tai puhaltaa pois. Se ei millään tavalla riko sitä meditaatiota, koska se tosiaan on läsnäolomeditaatio. Yleensä tällaisten meditaatioiden aikana niin tulee sellaisia kehollisia tuntemuksia, että selkää rupeaa särkemään tai jotain muuta. Ja se ei ole siitä kiinni, että se meditaatio itsessään aiheuttaisi ne, vaan se, että kun se pintamieli rupeaa hiljenemään ja ollaan enemmän sellaisessa läsnäolon tilassa, niin se meditaation harjoittaminen tuo esiin niitä tuntemuksia. Ne voi olla kehollisia tuntemuksia tai sitten ne voi olla tunteita tai muita tällaisia. Tärkeintä siinä on se, että ei millään tavalla arvota mitään, pelkästään havainnoi. Pelkästään havainnoidaan, ei arvoteta, ei tulkita niitä millään tavalla. Ollaan vaan sellaisessa mahdollisesti niin kuin kehollisessa ja tunteiden niin kuin sellaisessa olotilassa. Ja tosiaan päämääränä on sisäisen tasapainon löytäminen. Ja se, että kaikki harjoitteet tai harjoitukset, niin totta kai hyvä aloittaa aina sillä tavalla, että aloitetaan vaikka minuutista ja sitten 2 minuuttia ja niin edespäin. Et sitten tietysti niin kun mitään ylärajaa, ei ajallista ylärajaa näille harjoituksille ei ole, mutta se, että tosiaan mä itse ymmärrän sen, että jos ajattelee, että itsehoitoa pitäisi tehdä tuntipäivässä, meditoida 1,5 tuntia ja niin edespäin, niin
nykyaikana se ei ole oikein mahdollista, että jokainen käyttää tietysti sen ajan, minkä pystyy käyttämään. Otetaan seuraava dia. U-teoria. Tällainen MIT:n professori kuin Otto Scharmer, niin hän tutki noin 100 yritysjohtajaa, innovatiivista yritysjohtajaa maailmalta ja tutki sitä, että millä tavalla he tekee päätöksiä, mitä menetelmiä heillä on ja niin edespäin. Ja siitä sitten muodostui tällainen kuin U-teoria, Theory U. Ja hän kirjoitti siitä kirjan vuonna 2007. Ja tosiaan Otto Scharmer on ollut luomassa liike-elämän johtajuusohjelmia ja hän sanoi, että niin kuin tällaisissa liikkeenjohdollisissa asioissa niin ei ole niin kuin mitään, mitä pitäisi ratkaista, vaan pelkästään havainnoida. Eli tämä oli se hänen huomionsa. Ja sitten se, että ratkaisut ovat jo meissä, jos vain haluamme aistia ja toteuttaa niitä. Ja pian kun katsotaan seuraava dia, niin mun mielestä hienosti Otto Scharmer kuvaa tieteellisellä mallilla tällaisen Joshin meditaation kulkua, että mitä niin kuin ihmisessä tapahtuu silloin. Ja otetaan seuraava dia. Ja U-teoria, niin se nimi tulee tosiaan U-kirjaimesta. Eli se menetelmä U-teoriassa on sellainen, että jos lähdetään menemään sitä U:n vasenta sakaraa alaspäin, niin jos meillä on joku ongelma tai joku haaste, niin se mitä sen kanssa tehdään, on, että sitä pelkästään havainnoidaan. Sitä ei yritetä ratkaista millään tavalla, vaan pelkästään havainnoidaan. Sitä pyritään aistimaan ja katsomaan niin kuin jokaisesta eri kulmasta, mutta ei millään tavalla aktiivisesti yritetä tehdä sille yhtään mitään. Eli tämä on se niin kuin mielen taso. Ja sitten kun sitä ollaan havainnoitu tarpeeksi, niin liuutaan sitä U:n vasenta sakaraa alaspäin ja tietyssä vaiheessa siitä päästetään vain irti siitä asiasta. Oikeastaan päästetään niin kuin kaikesta irti. Ja parhaimmillaan niin tuossa U:n pohjalla keskellä, niin ajatustoiminta lakkaa kokonaan, eli puhutaan pelkästään puhtaan läsnäolon tilasta. Ollaan siinä läsnäolon tilassa ja sitten siinä vaiheessa, kun tullaan pois siitä läsnäolon tilasta, siirrytään tuohon U:n oikeaan sakaraan ja tullaan ylöspäin, niin siinä tulee sellainen niin kuin asioiden hyväksyminen. Eli tulee jollain tavalla sellainen niin kuin intuitiivinen kokemus siitä, että mitä sille niin kuin alkuperäiselle haasteelle tai ongelmalle pitäisi tehdä. Eli se ei ole millään tavalla syntynyt niin kuin järkeilyn tai älyllisen toiminnan kautta, vaan se on syntynyt sellaisen meditatiivisen läsnäolon ja havainnoinnin ja irtipäästämisen lopputuloksena. Ja sitten kun tullaan pois siitä U:n oikeaa sakaraa ylöspäin, niin sitten niin kun se asia todellakin asia ja itse ymmärretään niin kun ihan uudella tavalla.
Ja Otto Scharmer puhuu siitä, että hän puhuu niin kuin U-teoriasta sillä tavalla, että se on niin kuin tulevaisuudesta käsin johtamista. Että hän kertoo asian sillä tavalla, että niin kuin U-teoriassa, niin siellä pohjalla, kun ollaan pelkässä läsnäolon tilassa, niin sitten niin kuin se nykyinen minä ja sitten se niin kuin tulevaisuudessa oleva minä, niin ne rupeaa resonoimaan samalla tavalla ja jollain tavalla intuitiivisesti pystytään, niin kuin, jo, hän puhuu niin kuin tulevaisuudesta käsin johtamisesta. Ja mun mielestä tämä U-teoria, se kuvaa todella hyvin sitä, mitä Joshin meditaation, tällaisen hengitysläsnäolomeditaation aikana tapahtuu. Otetaan seuraava dia. Sitten reikissä on tällainen hieno menetelmä. Sanotaan, että se on reikin viisi periaatetta. Ja nämä ovat keisari Meijiltä. Ja tosiaan lyhyesti ne menee sillä tavalla, että täällä ole vihainen, älä huolehdi, ole kiitollinen, tee työsi, ole ystävällinen kaikille ihmisille. Ja tämä on myös tietynlainen meditaatio, eli Gogai meditaatiossa, niin perinteisesti kun sanotaan, että älä ole vihainen, niin yleensä oppilaat sitten kysyvät, että miksei saisi olla vihainen. No totta kai saa olla vihainen. Että jos niin kun, tunteita rupeaa välttelemään tai jollain tavalla piilottelemaan, niin kuin Freud sanoi, että ihminen on kuin lasipullo, että jos sinne tunkee vaan koko ajan tavaraa eikä siinä ole varoventtiiliä, niin sitten se hajoaa se pullo, niin ihminen on ihan samanlainen. Ja nämä on oikeasti aika nerokkaasti aseteltu nämä viisi periaatetta. Kun sanotaan, että älä ole vihainen, niin kun mieli ei tunne negaatioita, mieli ei tunne kieltolauseita, niin kun sanoo hiljaa itselleen silmät kiinni, älä ole vihainen, niin se juuri nostaa niitä vihan aiheita ylös. Eli se menetelmä on sellainen, että katsotaan, että mitä tämä lause nostaa kehossa, mielessä. Siinä voi olla mitä tahansa, mille voi olla vihainen, se mitä joku on sanonut joskus, tai miten naapuri käyttäytyi, tai melkein mitä tahansa. Ja se tekniikka on sellainen, kun miettii sitä sillä hetkellä mielessä olevaa vihan aihetta, niin jossain vaiheessa pääsee sellaiseen dialogiin oman itsensä kanssa. Että okei, että joku sanoi sillä tavalla, no minkä takia se sanoi näin, ja okei, se tarkoitti varmaan sitä tai tota. Ja sitten jossain vaiheessa pääsee sellaiseen tilaan, että pääsee siihen juurisyyhyn. Ja sitten yhtäkkiä niin kun huomaa, että okei, että se on niin kun kadonnut se vihan aihe, mutta se voi viedä niin kun pitkäänkin, että toiset asiat voi viedä vuosia. Toiset on sitten sellaisia, että ne aika helposti ymmärtää, että mistä on ollut kyse. Ja viha liittyy menneisyyteen. Eli se dynamiikka on sellainen, että meille on joskus tapahtunut jotakin sellaista, mikä me koetaan vääryytenä. Ja sitten jollain tavalla niin kun vihan avulla me yritetään niin kuin väärin korjata sitä niin kuin sitä mennyttä vääryyttä. Et vihan tavallaan niin kuin antaa sellaista niin kuin kuviteltua voimaa
niin kuin menneen asian korjaamiseen. Ja sehän ei tietenkään ole niin. Ja sitten älä huolehdi, ihan sama juttu, että miksei saisi huolehtia. Totta kai saa huolehtia, mutta se, että kun se on annettu taas kieltolauseena, niin se nostaa sitten niin kuin mieleen niitä huolenaiheita. Ja ihan sama juttu, se asia, mikä ensimmäiseksi tulee mieleen, joku huolenaihe, niin ihan samalla tavalla rauhallisesti työstää sitä, miettii, että mistä tämä mahdollisesti johtuu, tutkii, voi kysellä itseltään, että mistä on kyse ja niin edespäin. Sitten niin kuin, mitä enemmän tekee niin kuin tällaista työskentelyä, niin sitä tavallaan niin kuin helpommaksi se prosessi muuttuu. Ja huoli liittyy aina tulevaisuuteen. Eli meillä on yleensä joku tulevaisuudessa oleva niin kuin huolenaihe, mitä me tässä hetkessä yritetään niin kuin hanskata, saada se niin kuin jollain tavalla toimimaan. Ja se, että huolihan, kun se liittyy tulevaisuuteen, se on ihan ok, että suunnittelee asioita, suunnittelee niin hyvin kuin pystyy, mutta sitten niin kuin jättää sen huolehtimisen pois, koska se sitten vaan syö turhaa energiaa. Ja kiitollisuus, ole kiitollinen, niin kun me ihmiset ollaan sellaisia, jos me löydetään kiitollisuuden aiheita, niin ja tunnetaan kiitollisuutta jostain asiasta meidän kehossa, niin se valmistaa meitä niihin tuleviin kiitollisuuden kokemuksiin. Et se dynamiikka on sillä lailla mielenkiintoinen, että me tosiaan vedetään puoleemme sellaista, mitä me ollaan tai mitä me koetaan, eikä oikeastaan sellaista, mitä me niin kuin halutaan tai toivotaan. Ja kiitollisuus on eheyttävä tunne. Kiitollisuus on eheyttävä tunne. Haluan siteerata nyt tuttavaani Susanna Aarniota, joka edustaa siis suomalais-ukrilaista shamanismia, niin hän sanoi, että päivän aikana meidän sielu pirstaloituu pitkin maailmaa niin kuin huonojen kokemusten myötä. Ja kiitollisuus on sellainen tunne, joka saa ne sielun pirstaleet taas niin kuin hakeutumaan itseä kohti. Et mun mielestä tämä on hieno, aika runollinenkin tapa kuvata asiaa. Ja sitten tietysti, että teet työsi, tee harjoituksesi. Usui tarkoitti sillä, että tee harjoituksesi, jotta itsetuntemus lisääntyisi. Ja sitä myötä pystyisi eheytymään itse omassa elämässään. Se, että eheytyminen ei liity vaan yksilöön, vaan se, että silloin kun yksilö eheytyy, niin sitten se yhteisö myös jollain tavalla eheytyy. Ja silloin kun yhteisö eheytyy, niin myös yksilökin eheytyy. Ja sitten viides periaate, ole ystävällinen kaikille ihmisille, niin Usui tarkoitti sillä elämän kunnioitusta kaikissa muodoissa. Ja se, että ystävällisyys, niin se kyllä niin kuin vie eheytymistä eteenpäin. Otetaan seuraava dia. Sitten elämän tarkoituksesta. Toiset kysyy aina välillä, että mikä on elämän tarkoitus, tai sitten niin kuin he tulee sanomaan, että hei, että mä oon löytänyt elämän tarkoituksen, että
se voi olla ilo, se voi olla rakkaus, se voi olla omaisuus tai mikä tahansa. Ja se on just se, minkä jokainen itse pystyy vain määrittelemään itselleen. Kukaan muu ei pysty sanomaan, että hei, elämän tarkoitus on se ja se, vaan se on jokaisen itse löydettävissä ja päätettävissä. Ei, mun nähdäkseni ei ole mitään kaikille samaa elämän tarkoitusta. Mutta se, mikä on kaikille sama, on elämän syvin luonne. Ja se on jatkuva muutos. Ja otetaan seuraava dia. Elikkä elämän energioista, niin tämä jatkuvan muutoksen malli. Elikkä tässä mä avaan tätä kiinalaista viiden elementin teoriaa, niin kun se miten, millä tavalla se on mulle näyttäytynyt elämän energioissa, elämän sykleissä ja elämän tapahtumissa. Jos ajatellaan ensin, että otetaan kasvu ja kehitys, eli jos mä otan vaikka esimerkkinä jonkun pienen taimen, kasvin taimi, eli me huomataan, että jotakin on niin kuin muuttunut tai jotakin on niin kuin tapahtunut, kun me huomataan pieni niin kuin taimen kasvu maan pinnalla. Ja se niin kuin yleensä mielletään niin kuin ensimmäiseksi tapahtumaksi, että hei, okei, että siinä on niin kuin, taimi. Ja okei, se kasvaa ja kehittyy. Ja sitten jossain vaiheessa siinä tulee tällainen huippukausi, eli se käyttää kaiken sen potentiaalin, mikä siinä on, niin se käyttää sen loppuun. Eli taimesta kasvaa puu ja ideasta muotoutuu joku tuote tai muuta tällaista. Parisuhteen intohimo palaa siinä huipussa. Ja sitten tulee tasapainovaihe. Elikkä asiat asettuu omiin uomiinsa ja ainoastaan niin kun se potentiaali, niin se on jo siinä tasapainovaiheessa. Elikkä se on vähän niin kuin joki ja joen uoma tavallaan niin kuin asettaa ne rajat sille ja se sitten soljuu siellä ja sitten tasapainovaiheen jälkeen tulee kuluminen. Eli kaikki asiat jollain tavalla jossain vaiheessa rupeaa rapautumaan. Ja se on se vaihe, se on se irtipäästämisen vaihe ja se on ehkä niin kuin meille ihmisille kaikista rankin, että pitäisi päästää irti. Eli siinä niin kuin kaikesta turhasta pitäisi luopua, koska muuten niin kuin mihinkään asiaan ei saada uutta energiaa. Se asioiden pitää uudistua ja ne uudistuu pelkästään tällaisen niin kuin rapautumisen ja kulumisen ja luopumisen kautta. Ja sitten tullaan tähän lepoon ja syntymään. Eli tämä on oikeastaan se vaihe, missä niin kuin kaikki alkaa. Mutta me ei vaan niin kuin jostain syystä huomioida sitä tai huomata sitä. Kun mä tuossa aikaisemmin sanoin, että me huomioidaan se, että kun nähdään joku itu tai joku kasvu niin kuin maan pinnalla, niin me kuvitellaan, että okei, että se on se alku, mutta se alku on oikeasti se siemen siellä. Ja niin kuin ajatuksissakin, kaikki ajatukset, tunteet, niin me oikeastaan vasta havainnoidaan sitä kohtaa, sitä kasvun ja kehityksen kohtaa, eli kun me huomataan jotain, mutta se on alkanut jo siinä levon ja syntymän vaiheessa. Ja otetaan seuraava dia, niin tämä on se viiden
elementin teoria tällä tavalla niin kuin perinteisesti esitettynä. Eli siinä se vesi on se lepo, puu on kasvu ja kehitys, tuli on se huippu, sitten maa on tasapainovaihe, metalli on luopuminen ja se jatkuvasti uudistuakseen, niin asioiden pitää noudattaa tällaista mun havainnon ymmärryksen mukaan tällaista kiertokulkua. Että jos niin kun hypitään niin kun liian nopeasti tai ohitetaan joku osa tässä, niin sitten niin kun sit tulee jollain tavalla niin kun epäluonnollinen, sellainen niin kun ei-kestävä, ja mä puhun itse epäkeskosta ja tällaisesta. Ja sitten nämä nuolet, mitä täällä on, niin ne on sitten taas viiden elementin teoriassa tarkoittaa sitä, että mikä tavallaan niin kuin hallitsee mitäkin elementtiä näistä. Hyvä. Otetaan seuraava dia. Sitten vähän mielestä. Eli meillä kaikilla on tällaisia, mä puhun itse mielen malleista. Eli ne on niin kuin mielen malleja, ne on toimintamalleja. Ja ne on opittuja, ne on harjoiteltuja, eli harjoiteltuja sillä tavalla, että ollaan jo haluttu niin kun selviytyä jossain tilanteessa, niin ollaan harjoiteltu tai sitten niin kun alitajuisesti niin kun harjoiteltu jotain kielteistä mielen mallia tai toimintamallia. Ja maailma näyttäytyy sellaisena, kun sinä itse olet. Se ei näyttäydy sellaisena, kun sä toivot sen olevan. Ja tää on sillain niin kun mun mielestä kova juttu, että niin kun, kun ei tarvi vilkaista kuvaa niin kun ympärilleen, niin kun ympäristöä, niitä olosuhteita, missä elää ystäviä, tuttuja, niin aika paljon niin kun se heijastaa sitä, että minkälainen sinä olet. Ja se, että jotta sun ympäröivä maailma muuttuisi, niin ensin sun pitää muuttua. Eli pääosin niin kun omaa niin kun havainnointia tai niin kuin ympäristöä, olosuhteita hallitaan sillä tavalla, että ymmärretään niitä omia ajatusmalleja ja pystytään muuttamaan niitä. Ja sitten epäonnistunut kommunikaatio, niin se synnyttää mielen. Tämä on hyvin kokemusperäinen asia. Ja sitten nyt puhun omasta kokemuksesta ja sitten niin kuin, jos jää paljon sellaista niin kuin epäonnistunutta kommunikointia, eli että pyrkii kertomaan asioista, pyrkii kertomaan niin kuin itsestään tai tunteesta tai omasta mielestään ja sitten niin kuin, se ei tavoita niin kuin kuulijaa, niin se jää pyörimään omaan mieleen ja se sitten lisää tätä mielen massaa. Eli se on vähän sama kuin joku asia painaa ihmistä ja ei puhu siitä. Niin tavallaan se on myös epäonnistunutta kommunikaatiota. Ja se, että jokainen näkee maailman niin kuin omien arvojen, käsitysten, tulkintojen, mielikuvien ja uskomusten kautta. Eli kaikki asiat, mitä nähdään, mitä minäkin näen, niin voisi kuvitella, tai olen ajatellut sillä tavalla, että niin kuin kaikissa on sellainen niin kuin tietynlainen sellainen post-it-lappu päällä, ja siinä lukee joku tietty arvo tai mielikuva tai tällainen, ja oikeastaan kaikki niin kun asiat,
tavarat ja ihmiset, niin ne on aika arvolatautuneita meidän niin kuin havainnoinnin alueella. Ja kun tulee tietoiseksi tästä, niin sit siitä pystyy pikkuhiljaa luopumaan, että mun mielestä mulle itselleni on tärkeää niin kuin nähdä asiat ja esineet ja ihmiset niin kuin enemmän sellaisina kuin ne itselleen ovat, eikä sillain niin kuin mun oman tulkintani kautta. Ja otetaan seuraava dia. Rehellisyys. Mun kokemuksen mukaan rehellisyys on niin kuin, se on aika pitkälle niin kuin kaiken lähtökohta. Sillä tavalla, että on itselleen rehellinen ensisijaisesti. Mä ymmärrän ja tiedän sen, että välttämättä ei kaikki, että ei itsekään aina välttämättä tiedä, että mitä mieltä oikeasti on jostain asiasta. Että sitä pitää niin kuin aika paljon kaivaa, varsinkin jos ei ole niin kuin miettinyt asiaa. Ja joku on niin kuin ulkopuolelta sanonut, tai joku toinen on sanonut, että hän on sitä mieltä ja sitä mieltä, niin se on niin kuin aika vaikea sit niin kuin löytää se oma rehellisyys siinä, että okei, että no mä oon kyllä tätä mieltä. Ja sit niin kuin rehellisyydellä en tarkoita sitä, että on rehellinen muille ihmisille sillä tavalla, että tyhjentää kasettia heille, että hei, että mä en tykkää siitä, kun sä oot tollanen. Että se on sitten taas niin kuin, se on niin kuin moukkamaisuutta. Mutta lähtökohtaisesti pystyy olemaan rehellinen itselleen, omille toimilleen. Ja se on niin kuin avoimuutta, ei piilottamista ja ei piiloutumista. Eli silloin kun mä koen olevani rehellinen, niin mä en koe, että mun pitäisi piiloutua minkään taakse, minkään asian taakse tai sanojen taakse, vaan että pystyy olemaan avoimesti sellainen kuin on, vähän niin kuin läpinäkyvä. Ja sitten rehellisyydessä ei mun mielestä ole aste- tai laatueroja, että ei voi vain niin kuin, no okei, että kyllä mä vähän valehtelin, tai niin kuin, olin mä aika rehellinen, niin se, että niin kuin, että voi olla rehellinen tai epärehellinen. Ja se, että mun mielestä rehellisyys taas, kun harjoittaa itsessään rehellisyyttä, niin se tuo niitä epärehellisiä asioita esille. Et tulee niin kuin paljon enemmän tietoiseksi siitä, että kun pyrkii rehellisyyteen, niin huomaa, että ai vitsi, että sitä epärehellisyyttä sitä löytyykin aika paljon. Mutta tavallaan pystyy niin kuin itsessään erottamaan sen asian. Ja se, että tosiaan ei enää valehtele itselle, että on sellainen kyky nähdä itsensä sellaisena kuin on. Ja ei nyt tietenkään niin kuin tarvitse sillä inhorealistinen olla, mutta että niin kuin tiettyjä tosiasioita katsoo ja se, että niin kuin olla lempeä itselleen kuitenkin. Ja se, että tavallaan niin kuin rehellisyyskin on, mä itse koen sillä tavalla, että se on enemmän niin kuin prosessi. Huomaa niin kun, milloin saavuttaa sen rehellisyyden ja milloin sitten taas on toiminut epärehellisesti. Ja jollain tavalla mä itse ajattelen, että iso osa eheytymistä on siinä, siis mulle henkilökohtaisesti, että mun ajatukset, mun tunteet, mun teot, niin ne on tavallaan niin kuin, ne on sopusoinnussa keskenään. Elikkä mä pyrin niin kuin toimimaan johdonmukaisesti ajatusten, tunteiden, tekojen suhteen. Et kyllä ihmisestä niin kuin yleensä näkee sen, että jos joku valehtelee, niin kyllä siinä ihmiset vaistoo sen, että okei, tuossa ei ole jotain, joku ei ole oikein kohdillaan, mutta se, että mun mielestä niin kuin eheytyminen on sellaista, siis mulle pitkälti sitä, että
et niin kuin tavallaan niin kuin ne tunteet ja ajatukset ja se toiminta, niin kuin ne on niin kuin linjassa keskenään. Ja sitten sitä myötä sellainen sisäinen kitka, mä puhun sisäisestä kitkasta, niin se rupeaa vähenemään. Eli ei tarvitse enää niin kuin yrittää jotakin kauheasti tai ei tarvitse piilotella tai toimia jotenkin oudosti, vaan se, että tavallaan niin kuin on sillä niin kuin helppo olla. Ja sitten kun se sisäinen kitka rupeaa helpottamaan, niin sitten se sisäisen ja ulkoisen välinen kitka myös rupeaa helpottamaan. Ja sitten otetaan seuraava dia. Tosiaan haluan kertoa vielä tästä kirjasta, jonka mä kirjoitin reikistä. 6 vuotta siinä meni, julkaistiin viime vuoden lokakuussa, eli lokakuussa 2017. Ja usko tai älä, niin se on ollut Vantaan Lumon kirjaston bestseller-hyllyssä aikoinaan ilmestyttyään. Ja bestseller-hylly on sellainen, että sinne halutaan tuoda sellaisia ihmisiä kiinnostavia uutuuksia. Ja tosiaan Ultralehden järjestämässä rajatietokirjakilpailussa niin yleisöäänestyksen 2:ksena. Kiitos kaikille äänestäjille. Ja otetaan vielä seuraava dia. Muutama sana elämästä. Kun ajattelet elämää, niin elämässä on aina ollut kyse sinusta, siis pelkästään sinusta. Sä oot se kaiken lähtökohta omassa elämässäsi. Ei kukaan muu. Ja sinä itse oot lähin itsellesi. Kukaan ei voi tuntea sua paremmin kuin sinä itse. Ja se, että mitä ikinä teet, sanot ja millä tavalla elät, niin se, että pyri jollain tavalla niin kuin omistamaan ne sanat. Jos sanot jotain ja oot rehellisesti sitä mieltä, niin sit niin kuin seiso niiden takana. Ja se, että jos, niin kuin, jos teet jotain hölmöä tai mokaat, niin omista se moka. Okei, et mä mokasin, mitä mä voin tehdä? Niin elämästä tulee jotenkin niin kuin helpompaa, ja, tai ei helpompaa, mutta niin kuin jollain tavalla tuntee ehkä, että on enemmän kytkeytynyt niin kuin siihen omaan elämään. Ja sitten se, että vastuunotto omasta elämästä tarkoittaa sitä, että sä oot samalla tasolla niiden vallitsevien olosuhteiden kanssa. Eli jos on haasteita niin kun jonkun elämän osa-alueen kanssa ja sitten niin kun sanot itsellesi, että mä otan vastuun tästä näin, että nyt tälle tehdään jotain, niin sen tapahtuu sellainen ilmiö, että yhtäkkiä niin kun sä nouset samalle tasolle sen olemassa olevan haasteen kanssa ja sitten niin kun pystyt tekemään sille jotain. Ja sitten aina voi pyytää ihmisiltä apua. Moni paikkoja, mistä voi pyytää apua, mutta se, että niin kuin se on päätös, että nyt mä otan vastuun tästä näin, niin se jo nostaa niin kuin sen toimintakyvyn sille tasolle, mikä tarvitaan sen haasteen selvittämiseen. Ja sitten sellainen asia, mä oon itse miettinyt tätä ja mä haluan nyt niin kuin sanoa sulle, että tee elämälläsi jotain siistiä. Sun ei tarvitse nyt tietää, mitä se on, mutta se, että jotain sellaista, että sitten niin kuin jossain vaiheessa voit sanoa, että pirulauta, että siisti juttu. Koeta löytää sellainen, että mitä se voisi olla. Sun ei tarvitse nyt tietää, sitä ei tarvitse vuoden päästä tietää, mutta pidä sellainen ajatus niin kuin mielessä, että tule tekemään vielä jotain tosi siistiä elämälläsi. Ja sitten otetaan viimeinen dia. Eli kiitos. Haluan kiittää, kun olet tämän tunnin verran jaksanut kuunnella tätä reikiesitelmää ja se, että mitä tavallaan niin kuin reikijärjestelmä on ja minkälaisia asioita se on mulle avannut.
kiitos. No niin, kiitoksia Marko Karjalahti. Tämä oli varsin hyvin puhutteleva ja paljon uusia asioita tuli Reikistä, mitä en ole itsekään aikaisemmin tiennyt, joten kiitoksia tästä. Kuten yleensäkin näissä suoran luentolähetyksissä, niin lähdemme kysymyksiin, eli katselemme heti ensimmäiset, että mitä on yleisö laittanut kysymyksiä tänne netin puolelle, chattiin, niitä voitte edelleen esittää. Aloitetaan Finn Dottierista. Hän tuo tällaisen huomion esille, että kun parantaa ihmisiä, eikö siinä ole vaarana, että poistaa toisen karmaa, joka hänen olisi oikeastaan läpikäytävä? Eikö ihminen silloin joudu käymään karmansa läpi jollain muulla tavalla? Mitä ajattelet tämmöisestä asiasta? Mä vastaan kahdella tavalla. Reikijärjestelmässä ei ole niin kuin karman käsitettä, vaan siinä on niin kuin, puhutaan enemmän eheytymisestä. Ja sitten toisaalta mä vastaan niin kuin henkilökohtaisena mielipiteenä, niin se, että jos ajatellaan, että karmaa on olemassa, niin sitten taas, että onko se sitten niin kuin vahingollista, että sitä sitten poistaisi toiselta. Mun kokemuksen mukaan energiahoidolla ei karmaa, mun kokemuksen mukaan sillä ei karmaa pystytä poistamaan, koska se on aina niin kuin ihmisen omien tekojen seurauksena. Ja se, että miten karma, jos puhutaan karmasta, niin mä itse ajattelen enemmän niin kuin syytä ja seurausta, niin se on, niin kuin, se on enemmän niin kuin niitä päivittäisiä tekoja, että ne ei ole niin kuin, mun nähdäkseni niin karma joko lisääntyy tai pienenee niiden omien päivittäisten valintojen seurauksena. Mutta kiitos, hyvä kysymys. Hyvä kysymys. Finn Dotter tiedustelee myöskin, että kun tässä oli kysymys tästä rehellisyydestä ja valehtelemisesta, että onko tilanteita, missä ihminen olisi oikeutettu valehtelemaan reiki-filosofian mukaan? Siis totta kai ensimmäiseksi tulee mieleen sellaisia tilanteita, että totta kai tuleekin valehdella, jos sillä niin kuin pystyy jonkun terveyden säilyttämään tai pääsee jostain uhkaavasta tai kiperästä tilanteesta pois. Et niin kuin rehellisyys, niin se ei, niin kuin, se ei poista millään tavalla sitä maalaisjärkeä. Et mun mielestä se on aika paljon niin kuin tasapainottelua niin kuin rehellisyyden ja epärehellisyyden kanssa. Ja sit niin kuin, mun mielestä tämäkin on hyvä kysymys, nimittäin se, että se ykkösjuttuhan on se mun mielestä, että tunnistaa itsessään olevan rehellisyyden ja epärehellisyyden ja sitten pystyy niin kuin projisoimaankin sitä, että okei, mä oon tällaisessa tilanteessa, että jos mä valehtelen, niin sit niin kuin pääsee niin kuin pois siitä, tai sitten jos niin kuin mä puhun rehellisesti, niin sitten mä joudun vielä suurempaan pulaan. Et niin kuin mun mielestä kannattaa käyttää maalaisjärkeä kaikissa tilanteissa. Kuulostaa järkevältä. Jos ajatellaan tavallaan tätä reikiä, tässä on nyt tuotu hyvin paljon esille tätä, että se on myöskin tämmöinen läsnäoloharjoitus ja läsnäolemiseen liittyvä asia, niin miten tämä parantaminen oikeastaan sitten, että onko sinulla tämmöisiä kokemuksia, ilmeisesti itse tehneitä näitä hoitoja, niin että ihminen olisi parantunut jostakin sairaudesta reikin avulla, vai onko se enemmän sitä läsnäoloa ja yleisen hyvinvoinnin lisäämistä? Sanotaan näin, että on hyvin vaikea sanoa, että mistä yleensä
paraneminen johtuu. Että kyllä niin kuin tietyt oireet helpottuu ja se, että mä itse ajattelen sillä tavalla, tai mun kokemus on myös se, että niin kuin pelkästään jo niin kuin olemalla läsnä niin jonkun seurassa niin helpottaa jo sillä tavalla toisen oloa. Kyllä, eli toisin sanoen tämmöinen ihmisten välinen kanssakäyminen ja läsnäolo ja kuunteleminen on jo hyvin tärkeä osa tätä paranemisprosessia. Miten ajattelet sitten näistä peruskysymyksistä? Findottere täällä tiedustelee, että mikä on sinun oma suhteesi korkeampaan Jumalaan luojaan? Onko näillä jokin merkitys sinulle itselle ja taas toisaalta minkälaiseen rooliin ne nousee tässä reikifilosofiassa? Jos mä aloitan tästä reikijärjestelmästä, niin reikijärjestelmässä sinänsä ei käsitellä niin kuin mitään muuta niin kuin korkeampaa voimaa kuin sitten tämä ki, eli elämän energia. Ja sitä ei millään tavalla niin kuin personoida, eli reikijärjestelmässä perinteisesti tai alun perin ei ole puhuttu niin kuin henkiolennoista tai jumaluuksista, vaan se on pelkästään niin kuin keskittynyt siihen elämän energiaan. Ja se, että mitä mä henkilökohtaisesti, jos mä nyt muistan kysymyksen oikein, että mitä mä henkilökohtaisesti vastaisin tähän, niin sanotaan näin, että se on niin kuin vielä työn alla. Niin kuin, tämä oma niin kuin jumaluuksien tutkiminen ja se niin kuin se ymmärrys niistä, et se on niin kuin työn alla vielä mulla. Ja epäilemättä aika monella mullakin työn alla ne on kuitenkin hyvin suuria kysymyksiä. Jos ajatellaan nyt tätä U-teoriaa, jota tässä toit esille, niin siinähän on tavallaan tämmöinen kuvattu irtipäästämisen menetelmä ja tämmöinen niin kuin periaatteessa hyvin toimiva muoto, kuinka voi myöskin mielenterveydellisiä ongelmia ja ahdistustiloja ja muusta tällaisia vapautua. Niin onko tätä reikiä hyödynnetty sitten näissä mielenterveydellisten ongelmien niin hoitamisessa? Kuitenkin tämä U-tekniikka vähän viittaisi siihen. Mun tietääkseni virallisesti ei ole käytetty, ja mä en tiedä, että onko sellainen tutkimuksen alla. Että tää on tää rajanveto niin kun korvaavien hoitomuotojen sit virallisen lääketieteen välillä, niin se on sillä aika jyrkkä, mutta se, että voin kuvitella, että maailmalta löytyy tutkimuksia, mutta mulla ei tällä hetkellä ole tietoa niistä. Kyllä, kyllä. Findottir tiedustelee, että voiko reikiä käyttää kummitusten tai pahojen henkien karkottamiseen? En oikein ymmärrä, miten se voisi mahdollista, mutta ehkäpä sinä tiedät. Mulla ei ole kokemusta tällaisesta, että jos itse olisi tällaisen haasteen edessä, niin kyllä sit varmaan hakeutuisin sen alan asiantuntijan luokse. Kyllä. Haluaisitko kertoa lyhyesti sen tarinan, millä tavalla sinä tulit niin kuin tutuksi näiden reikiin asioiden kanssa? Että mikä oli sinun tämmöinen tarina tavallaan tähän reikin maailmaan? Näin lyhyesti. Okei. Nuoresta lähtien olen harjoitellut kamppailulajeja ja ollut kiinnostunut niistä
7-8-vuotiaana aloitin junnujudossa ja siitä sitten on karatea ja savatea ja niin edespäin harjoitellut. Sitten tässä myöhemmällä iällä aloitin aikidon ja sitten niin kuin, siis uutena lajina aikidon ja sitten niin kuin siinä rupesi se kii tavallaan niin kuin kiehtomaan, koska siinä niin kuin aikidossa ei sitten taas käytetä voimaa sillä tavalla, miten joissakin muissa lajeissa käytetään. Ja kii niin kuin käsitteenä rupesi kiinnostamaan ja sitten törmäsin, en ollut aikaisemmin kuullut reikistä, mutta törmäsin sitten reikiin ja kävin ensimmäisen kerran reikihoidossa, niin sitten ymmärsin, että okei, että tässä on joku sellainen elementti, mikä puhuttelee mua. Ja se, että jotenkin niin kuin, itse koen, että se niin kuin kamppailulajit, varsinkin niin kuin aikido ja reiki, niin ne aika paljon niin kuin soljuu siinä niin kuin samassa tavallaan niin kuin samassa yhteydessä. Näin lyhyesti kerrottuna. Mielenkiintoinen tarina. Ehkäpä kuulemme tämän sinun tarinasi hieman myöhemmin haastattelun muodossa, mutta ei mennä asioiden edellä. Tässä reikifilosofiaan toitte esille myöskin tämän hyvän tekeväisyysosion. Toteutuuko tämä Suomessa? Itse kuulun sellaiseen reikiyhdistykseen kuin Usui Reiki Rioho ry, ja me toteutetaan, tai tämä yhdistys toteuttaa hyvän tekeväisyyttä sillä tavalla, että annetaan kuukausilahjoitus eräälle hyvän tekeväisyysjärjestölle ja sitten opettajat ottavat ilmaiseksi kertaamaan toisten opettajien oppilaita. Kiitoksia tiedosta. Voisitko tähän loppuun sitten kertoa, millä tavalla tätä haastattelua tai tätä ohjelmaa, luentoa katsovat ihmiset saavat sinun yhteyttä? Eli jos sinulla on kotisivut, niin nyt olisi ehkä aika kertoa niistä. Joo, eli kotisivujen osoite on www.markokarilahti.fi. Eli sitä kautta siellä on lisätietoa ja sitä kautta saa yhteyttä. Sitä kautta varmaan voi tilata kirjaa sinulta, jos vai kuinka? Joo, linkit löytyy sieltä. Joo, ehdottomasti. Joo. Tässä vaiheessa on oikeastaan tullut aika kiittää sinua, Marko, tästä hienosta esityksestä ja vierailusta RTVn studiolla. Ja samalla tietenkin kaikille teille yleisölle, teitä oli tänään hyvin runsas määrä katselemassa ja kuuntelemassa. Ja toki kysymyksiä otettiin vastaan ja niitä oltiin toki otettu enemmänkin vastaan. Mutta nyt näihin kuviin ja näihin tunnelmiin ja vielä muistutuksena se, että ne teistä, jotka ovat kiinnostuneet meidän RTVn järjestämästä rajatietoretriitistä, niin semmoinen on tulossa 24.–27. tammikuuta ja lisätietoja löytyy meidän RTVn Rajatieto TVn Facebook-sivuilta. Mutta nyt näihin kuviin, näihin tunnelmiin ja palataan ensi viikolla, jolloin meillä on puhumassa Päivi Kaskimäki ja hänen aiheensa on maailmanlopun meininkiä ja Maija astrologiaa. Kiitoksia.